Siis mikä ihmeen helatorstai? Suomen kielen helatorstai-sana viittaa ruotsin kielen helig, eli pyhää, tarkoittamaan sanaan. Se oli vielä 1800-luvulla Suomessa tosi iso juttu. Vanha kansa tiesi sanoa, että helatorstai on niin pyhä päivä, että silloin ei ruohakaan kasva maassa. Helatorstai osuu kuitenkin näin kesän kynnykselle. Ja se on ollut perinteisesti hyvää aikaa kylvön siunaamiselle. Eli voidaan rukoilla hyvää tulevaa satoa. Ainakin mä oon sen verran onneton viherpeukalo, niin kuin tästäkin Raukasta näkee, että voisi tehdä ihan hyvää mullekin. Ruotsin kielen Kristi Himmelsfärdsdag paljastaa päivän sisällön vähän paremmin. Helatorstai on siis Kristukseen taivaaseen astumisen päivä ja sitä vietetään 40 päivää pääsiäisen jälkeen. Myös tuo uskontunnustuksen lopussa mainittu kohta, astui ylös taivaaseen, viittaa tähän helatorstaihin. Helatorstai sisältää lupauksen pyhästä hengestä ja siitä alkaa helluntaipäivän odotus. Markuksen evankeliumin luvussa 16 sanotaan näin. Kun Herra Jeesus oli puhunut heille, hänet otettiin ylös taivaaseen ja hän istuutui Jumalan oikealle puolelle. Opetuslapset lähtivät matkaan ja saarnasivat kaikkialla. Herra toimi heidän kanssaan ja vahvisti sanan tunnusmerkejä.